Niin no. Tältä puolen tää on purettu tää. Näin tää katto kokonaan. Että tuossa tosi nyt on ollut muurahaiset tehnyt tohonkin pesiä noihin seinähirsiin tohon kohtaan nyt ainakin. Tuota puu ei nimittäin menis vasarariskusta niin tollain noin muusiskus on tosta mennyt tosta kohtaa. Että on ollut muurahaiset asialla. Sen kyllä huomaa. Tämän puoleinen välikaton tää harjaosa niin on vielä tässä näin paikallaan. Toi on tosta kyllä sahattu poikki, niin moottorisahalla siinä vaan täytyy varoa niin noita moottorisahalla kun sahaa, niin täytyy olla pirun varovainen noiden naulojen kanssa, kun niitä on täällä niin vitusti, sanon minä. Eipä mitään. Jatketaan nyt purkuhommia. Mutta on tässä kyllä tullut oltuakin ja työmaata kyllä tässä piisaa.